Mutta tosiaan lämpimästi tervetuloa kaikille tähän Välke-verkoston Pisaroista puruiksi pienvedet ympäristökasvatuksessa webinaariin tänne Teams-etäyhteyden äärelle. Ja tämän tapahtuman järjestää Uudenmaan ympäristökasvatuksen ja tietoisuuden edistämisryhmä Välke. Ja nyt näkyykin tuolta dia, niin meitä on tässä vaiheessa ihan hyvä määrä osallistujia jo paikalle ja varmasti tässä sitten pikkuhiljaa tulee lisää vielä väkeä linjoille. Ja minun nimi on Riikka Virta ja työskentelen Vantaan kaupungin ympäristökeskuksella ympäristöasiantuntijana ja Vantaa toimii tällä Välke-verkoston 2-vuotiskaudella puheenjohtajana ja minulla onkin kunnia sitten tänään avata tämä tilaisuus yhdessä meidän hankekoordinaattorin Suvi Nuorivaaran kanssa. Ja meillä on tällä 2-vuotiskaudella teemana vesi ja tähän vesiteeman hengessä tänään on luvassa sitten paljon inspiroivia puheenvuoroja ja toivottavasti saadaan sitten myös paljon aktiivista keskustelua sitten aiheen ympärillä tässä meidän iltapäivän aikana. Ja tässä meidän pienvesiteemaisessa webinaarissa pohditaan omien tekojen merkitystä tässä pienvesien suojelussa ja sitten myös nämä päivän puheenvuorot tuo hyvin erilaisten käytännön esimerkkien avulla sitten esiin erilaisia näkökulmia. Mä voisin tähän alkuun kertoa vähän näistä meidän käytännöistä tähän tilaisuuteen ja sitten katsotaan vähän, että mitä meillä on tänään ohjelmassa tarkemmin sitten ja sitten päästään varsinaisten puheenvuorojen äärelle. Alussa on nämä meidän Vantaan tervetulosanat ja sitten myös Suvi pääsee esittelemään tätä ympäristökasvatuksesta virtaa vesiensuojeluhanketta. Ja sitten meillä on tuolta Suomen vesistösäätiöstä Vilma Kaukavuori puheenvuorolla Metsäluontomme helmet yhdessä pienten puolella. Ja sitten Vilman puheenvuoron jälkeen niin pidetään tämmöinen ihan lyhyt tauko, että päästään ainakin vähän sitten jalottelemaan. Ja tauon jälkeen on sitten Uudenmaan ELY-keskuksesta Tiina Ahokas vesistöjen kemiallinen tila puheenvuorolla ja sitten vielä Tiinan jälkeen on sitten Päivi Vaisto Helsingin seudun ympäristöpalveluista niin haitalliset aineet, arjen valintojen vaikutus Itämeren tilaan. Ja tässä vaiheessa voitaisiin pitää semmoinen pieni lämmittely. Mä käynnistän täältä tällaisen kyselyn. Pitäisi tulla kaikille kohta tuohon ruudulle, eli voitte tästä vähän, että minkälaisin tunnelmin olette lähdössä tänään nyt sitten tähän meidän webinaariin. Täällä on erilaisia tällaisia vesiaiheisia kuvia, niin sitten voitte sieltä valita vähän, että mikä on semmoinen, mikä kuvastaa jotenkin sitä omaa tämän päivän tunnelmaa lähteä sitten tähän meidän tilaisuuteen. Ja sitten vaan sieltä lähetätte, niin sitten saadaan tuonne näkyviin. Siellä chattikentässä näkyy nyt ainakin sitten noita vastauksia. Eli tosiaan täällä nyt jokainen vaihtoehto saa vähän kannatusta. Ja täällä on nyt tämä tämmöinen vähän mutkitteleva puro taitaa olla se semmoinen, niin kuin, mikä eniten saa. Ja sitten vähän tuommoinen utunen maisema sitten siellä. Kiitoksia paljon teille kaikille. Mutta voisi oikeastaan tässä vaiheessa nyt sitten antaa Suville puheenvuoron, niin Suvi pääsee esittelemään sitten meidän Kiitoksia. Kiitos Riikka ja tervehdys munkin puolesta. Voi, mulla on täällä näytöllä asiat. Mun nimi on tosiaan Suvi Nuorivaara. Ja niin kuin Riikka sanoi, niin projektikoordinaattorina tässä ympäristökasvatuksesta virtaa vesiensuojeluun hankkeessa. Mä oon ollut nyt mukana puolisen vuotta ja vielä lokakuun loppuun olen hankkeen kanssa hommissa ja sitten loppuu projektikoordinaattorin hommat, mutta hanke sinänsä voisi vielä pari kuukautta siitä vuoden loppuun jatkua. Mutta kyllä se loppuraportti tulee jo silloin lokakuun lopussa lähetettyä.
niin kuin Riikka sanoi myös sen, että tämä on Välke-ryhmän ja Vantaan ympäristökeskuksen yhteishanke, ja tässä tarkoituksena on innostaa Vantaan asukkaita ja yrityksiä pitämään huolta tästä Vantaan kaupungista ja sen pienvesistä vieraslajitalkoiden ja tietoisuuden lisäämisen avulla. Ja tähän pienvesiin keskitytään juurikin tämän Välke-ryhmän vesiteeman takia. Ja tämän niin kuin Vantaan asioiden lisäksi mä oon auttanut sitten Välke-ryhmän toiminnassa ja viestinnässä ja sitten esimerkiksi tämän webinaarin järjestämisessä, ja on ollut suuri ilo kyllä olla tässä toiminnassa mukana. Tässä diassa on vähän kuvia tämän kesän toiminnasta, erityisesti nyt vieraslajeihin liittyen, eli ehkä pienenä taustana, niin kuin muuallakin monessa paikassa, niin jättipalsami, yksi haitallinen vieraslaji, niin se kasvaa purojen varsilla, ja Vantaalla puroja on yli 50. Ja siellä, kun ne kasvaa siellä vesistön rannalla, niin siemenet sitten virran mukana siirtyy uusiin paikkoihin, ja se on kyllä kova leviämään tuo jättipalsami, ja siellä sitten syrjäyttää esimerkiksi täällä Vantaalla lehtopalsamia ja monen muunkin kasvin elintilaa, ja luo myös eroosioriskiä niiden hentojen juurien takia, mutta ehkäpä ne hennot juuret tekeekin siitä sitten semmoisen, että se on helppo talkoilla esimerkiksi kitkeä, niin se on sitten ollut meidän vieraslajitalkoista usein se laji, jota on torjuttu. Vantaalla on ollut tänä kesänä 10 vieraslajitalkoita ympäri kaupunkia, ja niiden kaikki parhaat käytänteet ja opit on nyt tämän hankkeen myötä kerätty talteen tulevia vuosia varten. Sitten kokeiltiin vähän uusia lähestymistapoja. Tässä kuvassa tuolla oikealla ylhäällä on webinaarimainos, vieraslaji-webinaarimainos. Se oli tuossa kesäkuun puolesta välissä asukkaille järjestetty tapahtuma, ja se löytyy tuolta Vantaan kaupunkiympäristön YouTube-kanavalta, jos kiinnostaa käydä katsomassa, eli myöhempääkin käyttöä varten on tallessa. Ja sitten tässä vasemmalla alhaalla on kuva, kun käytiin vähän pilotoimassa, että miten jos lähtisi tuommoisiin puistoruokailuihin esittelemään Vantaan luontotyötä ja sitten kans vieraslajeja ja meidän talkoita, että miten se toimisi. Ja se oli oikein onnistunut pilotti, ja toivottavasti menee jatkoon myös tuleville vuosille, että saadaan mainostettua tapahtumia ja talkoita. Sitten tässä vieraslajien lisäksi oli tosiaan tietoisuuden lisääminen toisena tavoitteena, ja halutaan innostaa kuntalaisia hakemaan tietoa ja herättää uteliaisuutta lähiluontoa kohtaan ja liikkumiseen siellä. Ja tätä ollaan lähestytty sitten viestintämateriaalien avulla. Tuolla oikealla ylhäällä on kuva tuommoisesta banderollista, jota on käytetty jo muutamassa tapahtumassa, ja se tulee täällä vesipuolen ihmisten käyttöön Vantaalla, ja sitten on ulkoilijoille purojen varsiin tulossa opastekylttejä, josta kerrotaan sitten siitä vesistöstä, ja sitä kautta innostetaan kiinnittämään huomiota lähiluontoon. Sitten tuolla oikealla alhaalla on kuva Itämeripäivästä, jossa oltiin mukana Vantaanjoen ja Helsingin seudun vesiensuojeluyhdistyksen kanssa. Ja se oli oikein onnistunut tapahtuma siellä. Meidän Vantaan lähiluonto-oppaat esimerkiksi, niin heillä oli tämmöinen mikroskopointipiste, jossa vierailijat sai tutkia, että esimerkiksi noita malluaisia, että miten ne liikkuvat tai miltä näyttävät. Ja vesieliöitä tutkittiin myös tässä vasemmassa alakulmassa olevassa kuvassa puroretkellä
Lammaslammella ja Lammasojan varressa tehtiin tämmöinen aikuisten luuppiretki, joka oli kyllä oikein onnistunut. Saatiin aurinkoinen päivä, niin tutkittiin siellä vesieliöitä. Ja ainakin yksi puroretki on vielä tulossa tässä lokakuun aikana, että jos sellainen kiinnostaa, niin kannattaa seurata esimerkiksi Välkkeen Facebookia, niin sieltä löytyy sitten mainosta, kun sen aika on. Tämä hanke tosiaan on loppumassa nyt lokakuussa, mutta jos teillä sitä ennen tulee jotain mieleen, niin laittakaa ihmeessä mulle viestiä. Tuossa on sähköpostiosoite. Ja ehkä vielä tämmöisenä loppuinnostuksena jotenkin se, että on tämän hankkeen aikana herännyt siihen, että miten upeaa toi meidän vaikka puroluonto on. Ja kannustan kyllä jokaista välillä aina pysähtymään, jos lähiluonnossa on jonkinlainen vesielementti, niin sinne äärelle ja tutkia vähän, että mitä kaikkea siellä elelee ja viedä sitten vaikka työyhteisö tuommoiselle vesieliöretkelle, että siihen tarvitaan vain muutama haavi ja joku lautanen ja ämpäri, niin saa jo ihmeteltyä, että mitä kaikkea pohjaeliöitä vaikka purosta löytyy. Niin tällaisin kannustavin sanoin lopetan oman hanke-esittelyn. Kiitos paljon, Suvi. Oikein tuntuu, että on tosi paljon kyllä niin kuin tämän hankkeen aikana tavoitettu erilaisia kuntalaisia ja asukkaita, että on ollut tosi mielenkiintoista kyllä itsekin olla tässä niin kuin mukana, että tulisiko teillä nyt Suville jotakin, mitä haluaisitte kysyä tai muita kommentteja, niin voitte sieltä. Tässä on hyvin aikaa sitten esittää kysymyksiä. Ja chattiin voi tosiaan kanssa sitten kirjoittaa, jos haluaa siellä sitä kautta, niin sekin on mahdollista. Mutta joo, Päivi, ole hyvä. Voitko uudestaan kertoa, että millaisia viestintämateriaaleja te olitte tehneet? No viestintämateriaalit on lähinnä toi banderolli, joka tuossa pieni kuva näkyy, ja sitten tulee semmoisia opastekylttejä. Ne on nyt aika tämmöisiä fyysisiä ulosmeneviä materiaaleja, mitä on nyt. Joo, kiitos. Ja ne kyltit ei ole vielä valitettavasti pystyssä, niin en voi näyttää kuvaa niistä. Joo, kiitos Päivi. Ja se on ollut jotenkin ihana huomata itsekin, kun tuolla Itämeri-päivässä ollaan nyt oltu tosiaan 2 vuotena just tämän niin kuin Välke-ryhmänkin puolesta on ollut tämä vesiteema tässä meidän toimintakaudella, niin että kuinka tämä niin kuin mikroskopointipiste on myös aikuisia, että se on ollut tosi niin kuin semmoinen, että on aikuisetkin sinne kyllä niin kuin aivan jotenkin innoissaan lähteneet sinne tutkimaan ja että se on ollut ihana huomata, että se niin kuin on ei ole mitenkään sidoksissa siihen että ikään tai että pelkästään lapsia kiinnostaisi tai näin, niin se on ilo huomata. Mutta joo, ole hyvä Riitta sieltä. Jees, noista kylteistä kyselisin sitä, että tuossa nyt näkyy teksti suomen kielellä, mutta onko teillä myös muilla kielillä? Vantaallakin on monikielistä väkeä, niin miten te olette siihen reagoineet? Ne kyltit on nyt suomeksi ja ruotsiksi, että päädyttiin nyt näihin 2 kieleen. Sen verran pienet kyltit tuli, niin näin tällä kertaa. Joo. Tärkeä kysymys. Kiitoksia Riitta. Ja varmasti just sekin, että taisi olla puhettakin, että Espoolla on nyt hienoa materiaalia, just tämän niin kuin, tavallaan selkokieliseen materiaaliin myös panostaminen, että se on varmasti semmoinen, mitä pitäisi niin kuin pitää sitten kanssa jatkossa mielessä, että joo, ole hyvä Riitta. Nostit sen selkokielen tosiaan esille, niin että jos vaan kukaan on niin kuin lähdössä tekemään selkäkielistä materiaalia, niin kannattaa sitten hyödyntää ammattilaisia siinä mukana. Että kun meillä Elfikissä tehtiin meidän niin kuin näyttelyyn ja
luontopoluille ja talon opastukseen selkokieliset materiaalit, niin meillä oli suomen kielen opiskelija tekemässä sitä, joka oli myös opiskellut siinä samalla selkokieltä. Et ei pidä kuvitella, että itse pystyisi tekemään selkokielistä materiaalia. Ja siinä sitten, kun häntä ohjattiin, mähän en ollut pääohjaaja, niin siinä sitten oppii itsekin samalla. Joo, kiitos. Joo, varmasti tärkeää se huomioida sitten. Kiitoksia. Joo, tulisiko vielä muita kysymyksiä tai kommentteja tässä Suville? Niin... Joo, ole hyvä, Katri. Joo, moi vaan. Kiinnostaisi, että oliko tuossa minkä verran väkeä siinä vieraslajivebinaarissa, herättikö se kiinnostusta ja miten te markkinoitte sitä? Joo, no täytyy myöntää, että se ei nyt aivan tavoittanut siinä webinaaripäivänä aivan hirveästi ihmisiä, että sitä mainostettiin tuolla meidän ympäristökeskuksen sosiaalisessa mediassa ja Vantaan kaupungin viestinnässä jonkun verran, ja Välkeen sivuilla, mutta ei ollut hirveän hyvä paikalle saapumismäärä, mutta sitten tuolla YouTubessa sitä nyt on jo joku 70 kertaa katsottu, että näen sen sitten, että ehkä se on sitten helpompi jälkikäteen löytää sen pariin kuin nyt sitten. Joo, toi onkin hyvä, että se on just sitten katsottavissa silloin, kun haluaa, ja tuommoisen tunnin mittaisen nyt ehkä jaksaa just katsoakin. Joo. No, niinpä. Joo. Mut kiitoksia paljon. Hyvin tuli kysymyksiä tässä heti alussa, niin kiva. Niin voidaan nyt sitten lähteä etenemään tässä meidän ohjelmassa, jos ei nyt tässä vaiheessa tule Suville. Ja voidaan sitten vielä tuolla lopussakin, on varattu vähän aikaa, ja sitten tuonne chattiin voi kirjoitella, jos tulee lisää kysymyksiä tässä matkan varrella mieleen. Mutta voidaan nyt jatkaa tosiaan sitten meidän seuraavaan puheenvuoroon, eli Vilma Kaukavuori tätä Suomen vesistösäätiöstä puheenvuorolla Metsäluontomme Helmet ja Yhdessä pienten puolella. Niin, joo. Jes, eli tosiaan kiitos tästä kutsusta tänne. Teillä on hyvä teema tällä webinaarilla. Ja itse olen tosiaan Suomen vesistösäätiöstä ja Vilma Kaukavuori on nimeni ja olen siellä noin 1,5 vuotta vaikuttanut erilaisissa jutuissa osa-aikaisena tai täyspäiväisenä. Ja nyt sitten meillä on ollut käynnissä tämä Metsäluontomme Helmet Yhdessä pienten puolella -hanke, jota tässä esittelen teille. Ja ihan lyhyesti vesistösäätiöstä, niin ollaan aika nuori, 2020 perustettu voittoa tavoittelematon, poliittisesti sitoutumaton säätiö, ja tehdään töitä paremman vesiluonnon eteen ja sen eteen, että suomalaiset ymmärtäisivät vesistöjen suojelun merkityksen. Ja missiona on parantaa Suomen vesistöjen tilaa ja monimuotoisuutta. Ja nyt tänään tosiaan ollaan tämän Metsäluontomme Helmet-hankkeen äärellä, ja tämä on tällainen aika monipuolinen hanke, jossa yhdistyy monia eri asioita ja toimijoita. Ja tässä lyhyesti niin tämä paneutuu talousmetsien pienvesien valuma-alueen lähtöiseen kunnostukseen, luonnontilan parantamiseen ja hankkeen aikana ja jälkeen tapahtuvaan tiedon ja kokemuksen jakamiseen. Ja tosiaan toteuttajina meidän lisäksi tässä on Länsi-Uudenmaan vesi- ja ympäristö ry, ja rahoittajina on Suomen metsäsäätiö, UPM ja Partioaitan ympäristöbonusrahaakin on tähän saatu. Ja tämä hanke jatkuu tuohon ensi vuoden alkuun. Ja tässä on tosiaan yhdistetty käytännön kunnostuksia, koulutusta ja viestintää. Ja tavoitteena on parantaa uhanalaisten pienvesiympäristöjen tilaa ja lisätä tietoisuutta pienvesistä ja niiden suojelusta. Ja sitten meillä on tämä valuma-alueen lähtöisyys vahvana näkökulmana tässä, että sitä kokeillaan ja siitä kerätään tietoa. Ja sitten tietenkin tavoitteena on myös lisätä yhteistyötä
ja verkostoitumista tämän aiheen ympäriltä. Ja no, ollaan täällä pienvesivebinaarissa, niin varmaan ollaan jonkin verran tuttuja asian kanssa, mutta pieni motivaatiopuhe tähän, että miksi me tätä tehdään, niin pienvedet on uhanalaisimpia luontotyyppejämme. Etelä-Suomessa kaikki virtavesi- ja lähteikköluontotyypit arvioitiin vaarantuneiksi ja uhanalaisiksi. Purot voi huonosti, vain 2% arvioidaan olevan luonnontilaisia ja savimaiden purot on äärimmäisen uhanalaisia. Ja tosiaan pienvesiin lukeutuu nämä lähteet, purot, norot ja lammet. Ja esimerkiksi näiden purojen osalta ja lähtekäin osalta niin valitettavasti Suomessa on perinteisesti haluttu johtaa mahdollisimman tehokkaasti pois vesi näistä metsistä ja pelloilta, jonka myötä sitten pienvedet on usein jäänyt sinne jalkoihin. Ja esimerkiksi puroja on paljon perattu ja valjastettu osaksi sitä metsien kuivatusjärjestelmää. Ja pienvedethän on tosiaan äärimmäisen herkkiä ekosysteemejä ja niiden tilaan vaikuttaa tosi vahvasti se, mitä tehdään siinä lähiympäristössä. Eli maankäyttö vaikuttaa siihen voimakkaasti. Etenkin maa- ja metsätalouden toimenpiteet ja rakentaminen niin näkyy sitten näissä meidän pienvesiympäristöissä. Ja lainsäädäntö on aika pirstaleinen näiden suhteen, eli ainakin vesilaki ja luonnonsuojelulaki ja siinä oli joku kolmas vielä, en muista, on niin kuin osaltaan mahdollistaa näiden suojelua, mutta sitten paljon on myös sen varassa, että näitä pienvesiä ei aina osata tunnistaa siellä paikan päällä, eli osa puuttuu kartasta, tai todella monet pienvedet puuttuu kartasta esimerkiksi, niin silloin se tietämys niistä korostuu, eli kun sellainen tulee siellä vastaan metsässä, niin ihan joko metsäkoneen kuljettaja tai ihan kansalainenkin, niin sillä on niin kuin arvoa, että se osataan tunnistaa. Ja tietenkin näitä on sitten paljon muokattu näitä pienvesiä, että esimerkiksi lähteitä ei Etelä-Suomessa juuri ole sellaisia, jotka olisi niin kuin luonnontilaisia, niin sen takia niitä on oikein välillä tunnistaa. Ja tämä on niin kuin yksi meidän motivaatio myös tässä hankkeessa. Ja sitten pienvedet on tietenkin tärkeä osa luonnon monimuotoisuutta ja sen ylläpitoa. Ja niillä on merkittävä vaikutus esimerkiksi veden kiertokulkuun ja ekosysteemien toimintaan. Ne toimii tällaisina kytkevinä käytävinä eri ympäristöjen välille. No, meillä on tässä hankkeessa sitten tosiaan, mä oon jaotellut tämän näin, että on nämä käytännön kunnostukset ja myöhemmin sitten viestintä ja tämä opetusmateriaali tavallaan, mitä tässä on ollut, niin esittelen nyt vähän näitä käytännön toimenpiteitä, joita ollaan tehty. Eli yhdessä Länsi-Uudenmaan vesi- ja ympäristö ry:n eli LUVYn kanssa niin ollaan suunniteltu tätä hanketta ja siinä on ollut UPM eli maanomistaja mukana myös suunnittelemassa. Ja meillä on tosiaan pilottialueeksi valikoitunut Karkkilasta tämmöiset 2 purovaluma-aluetta. Ja tämä alue on tosiaan ollut vuosikymmeniä metsätalouskäytössä. Ja nämä purot on niin kuin osaltaan sitten, tai metsätalous on tietenkin niin kuin vaikuttanut sitten näihin, että niitä on suoristettu ja perattu niitä puroja siellä ja sitä maata on ojitettu. Ja nyt sitten UPM oli täällä alueella sitoutunut jatkuvaan kasvatukseen näillä turvemailla, niin senkin takia näissä on sitten mieltä miettiä näitä vesistökunnostuksia siellä alueella myös. Nämä kaksi puroa, joita on käsitelty, niin on Kaupinoja ja Rapuoja. Toinen on noin 5 neliökilometriä, toinen 8 neliökilometriä. Niissä on myös pohjavesivaikutusta. Ja UPM oli tehnyt sieltä kattavat inventoinnit 24 kesällä ja suunnitelmat näihin kunnostuksiin, niin LUVY teki ne tuossa
viime keväänä ja nyt siellä on sitten tehty toimenpiteitä kesällä ja syksyllä. Ja niin. Ja tosiaan meillä on tämä valuma-alueen lähtöisyys tässä, koska se on vahvasti tavallaan pitkäkantoisempaa se työ, jos tehdään valuma-aluekunnostuksia ja silloin pystytään tavallaan niin kuin, etsimään sieltä alueelta sellaisia suurimpia vaikuttavuushyötyjä ja puuttumaan niihin, että tavallaan perinteisesti ehkä purokunnostuksessa tai uomakunnostuksessa niin se on lähtenyt sieltä uomasta ja nyt tässä sitten tavallaan se laajempi alue ja se, että maanomistaja on kokonaan tässä meidän antanut käytännössä vapaat kädet, niin siellä pystytään sitten katsomaan, että mitkä on ne tärkeimmät kohdat, mihin voidaan puuttua. Tästä valuma-alueen lähtöisestä pienvesien kunnostamisesta on vähän kokemusta ja etenkin sitten tämmöisissä metsätalousalueilla, niin siitä ei ole juurikaan kokemusta. Ja täällä on tehty toimenpiteenä esimerkiksi tämmöisiä kiintoainetta tuovien ojien tukkiminen ja suodattaminen ja vanhan uoman vettäminen ja sitten suojavyöhykkeiden leventäminen ja purouoman monipuolistaminen puu- ja kiviaineksen avulla. Ja etenkin siellä on tehty tämmöisiä vähän innovatiivisiakin kokeiluja semmoisten biohiilisuodattimien kanssa, jossa on myös kalkkikiveä, että sillä on pystytty kemiallisesti sekä kemiallisesti että tavallaan fyysisesti suodattamaan kiintoainesta, joka normaalisti sitten valuisi niitä vanhoja ojia pitkin siihen puroon. Ja tämä alue on tosi hyvä siitä, että täällä tavallaan voidaan kokeilla tämmöisiä juttuja ja se toimii sitten esimerkkinä ja koulutus- ja oppimisympäristönä tämän hankkeen aikana ja sen jälkeenkin. Tässä vähän kuvia tuosta meidän kunnostusretkistä. Tuossa vasemmalla on uoman monimuotoisuuden tai tämän virtaaman monimuotoisuuden lisäämistä. Siinä kaivetaan tehdään tuommoista altakaivajaa, joka sitten muuttaa sitä virran luonnollista kulkua ja se virta alkaa sitten itse uurtamaan omia, tekemään siitä pohjasta esimerkiksi monimuotoisempaa. Ja tässä oikealla on näitä biohiilisuodattimia, niin kuin kerroin, niin näistä ei ole hirveästi kokeilua ollut aikaisemmin ja nämä toimii sellaisena, tai täällä on semmoinen jatkuva pH-mittaus, jonka avulla sit pystytään myös seuraamaan, että miten nämä suodattimet mahdollisesti vaikuttaa sitten näihin sadanta, tavallaan kun tulee sateita, sadantapiikkejä, niin pH-piikkejä, niin miten se tasaa niitä. Ja niistä on ihan lupaavia esimerkkejä tai lupaavia tuloksia ollut, mutta vielä ei sen tarkemmin osata sanoa, mutta tällaisia kokeiluja ollaan pystytty tekemään siellä. Ja meillä on tosiaan tässä nämä talousmetsien pienvedet. Tosiaan vähän mainitsinkin, että miksi talousmetsät on kiinnostava kohde näissä, niin ainakin siksi, että suurin osa Suomen metsistä on vastaavassa metsätalouskäytössä ja tavallaan niin kun etsitään volyymiä siihen vesien suojeluun, niin näistä saadaan hyviä esimerkkejä, joita sitten toivottavasti pystytään ottamaan laajemmin ja kattavammin käyttöön eri puolilla Suomea. Suomessa on myös tosi pirstaleinen maanomistus, niin siitä on hyvä, että tässä tämmöisissä pilottihankkeissa niin on sitten tällainen yksi suuri maanomistaja, niin tässä tapauksessa UPM on antanut sitten tähän käyttöön nämä. Ja tosiaan, no niin kuin sanoin, niin metsätalouden nämä ratkaisut, vesiensuojeluratkaisut, niin ne on yksi keskeinen asia, mitä täytyy miettiä niin kuin lähitulevaisuudessa, että miten niitä saadaan tehokkaammiksi. Joo.
Ja sitten siirrytään tähän, tässä kello on niin, siirrytään tähän viestintä- ja koulutusosioon, eli tosiaan tässä taustalla niin tämä konkreettinen valuma-alue, pienvesikunnostustyö ja sitten tavallaan siitä niin ne oppien talteen keräämiset ja miten saada ihmiset innostumaan tästä, niin tässä on tämä toinen osio, ehkä tämä enemmän ympäristökasvatusnäkökulmainen osio. Ja tosiaan puhuin vähän ristiin ehkä talkoista ja opintoretkistä ja maastokoulutuksista, niin tarkoitan niillä samaa asiaa. Eli meillä on ollut elosyyskuussa tuolla 2 täysin tämmöistä avointa maastokoulutusta Karkkilassa, jossa on sitten tutustuttu näihin puroihin ja LUVin tekemiin näihin kunnostuksiin siellä. Ja näissä kohteissa on sitten kuultu asiantuntijoilta näiden tästä valuma-alueen lähtöisyydestä, kunnostuksista ja sitten on itse päästy osallistumaan näihin kunnostuksiin. Että tässä on tämmöinen niin kuin kaksisuuntainen hyöty, että tavallaan ne apukädet siellä talkoissa on niin kuin ihan konkreettisesti sellaisia apukäsiä, joita tarvitaan ja monet kunnostustoimenpiteet niin on sellaisia, että niitä ei pysty tekemään muuta kuin käsin, niin silloin tämmöiset talkoot on niin kuin hyvä apu siihen, mutta sitten toisaalta tavallaan nämä, jotka tulee tänne talkoisiin, niin tulee sinne myös oppimaan ja hakemaan ehkä semmoista merkityksellistä kokemusta, että näistä konkreettisista talkoista tai kunnostuksista, niin niistä tietenkin oppii ihan hirveästi eri tavalla kuin vaikka jostain webinaari- tai kirjoista, että tavallaan se kädet sinne saveen tyyppinen lähestymistapa, niin tietenkin jättää erilaisen oppimisjäljen. Sitten tietty tämä verkostoituminen ja yhteistyö, niin siellä sitten tavallaan tapaa muita ihmisiä, joiden kanssa voi sitten keskustella näistä ja pohtia yhdessä puroista ja niiden kunnostamisesta. Ja tavallaan niin kuin se innostus, mitä tuossa äskeisessäkin mainittiin, niin tavallaan se, että siellä vaikka näkee niitä eliöitä ja vaikka näkee vaikka rapuja, niin se on niin kuin osaltaan niin kuin innostaa ja motivoi ehkä sitten jatkossakin toimimaan näiden puolesta ja seuraamaan tätä purojen ja pienvesien suojelua. Ja se on ollut myös kiva huomata, että kun on ollut tämmöisiä avoimia talkoita ja retkiä, niin osallistujat tulee tosi eri taustoista ja eri tietämystasoista myöskin. Ja osa ihan niin kuin omasta vapaa-ajan mielenkiinnosta ilman sen suurempaa aikaisempaa tietoa välttämättä. Ja sit osa tulee niin kuin ammatillisessa mielessä myös kouluttautumaan ja tavallaan hakemaan sitä motivaatiota sinne omalle työkentälle. Sitten näistä meidän tavallaan muista materiaaleista, eli meillä on ollut nämä retket ja sitten meillä on suunnitteilla tämmöinen oppimispolku, joka sitten tavallaan näihin hankkeen niin kuin konkreettisiin kunnostuksiin nojaten, niin sinne suunnitellaan tällainen oppimispolku, jossa kerrotaan sitten pienvesien tilasta ja mahdollisuuksista näihin kunnostuksiin. Tavallaan niin kuin esitellään erityyppisiä ennallistettuja pienvesiä ja esimerkiksi tämmöisiä tulva-alueita ja muita vesiensuojelutoimenpiteitä ja rakenteita. Ja se sitten toteutuessaan niin on sitten kaikille avoin siellä ja sitä pystyy eri tahot sitten hyödyntämään. Ja tosiaan kun kyseessä on tällainen pilottiluontoinen ja tällainen niin kuin mielenkiintoinen uusi ympäristö tämmöisellä metsätalousalueella, tämmöinen valuma-aluekunnostus, niin että tavallaan siitä jää sitten pidempiaikainen hyöty. Sitten meillä on osittain vähän erillisiä tästä niin kuin Karkkilan varsinaisesta kohteista, niin on ollut on tehty tällaisia opasmateriaaleja. Tuossa on kuvassa toi niin kuin somepuoli, mutta meillä on
tulossa siis tämmöinen pienten puolella kansalaisille suunnattu eri pienvesiä esittelevä painettu ja myös digitaalisesti luettava opas, jossa sitten kerrotaan pienvesien tunnistamisesta ja merkityksestä ja suojelusta. Eli vähän tuota samaa asiaa, mitä tuossa itsekin aloittelin tätä esitystä, niin tavallaan sitä pienvesien merkitystä ja miten tavallaan voi omalla toimillaan sitten ottaa ne huomioon. Ja tarkoituksena on havahduttaa ihmiset tosiaan huomaamaan pienvedet maastossa. Kuten sanottu, niin se ei ole aina helppo tehtävä ja toivon mukaan tällä oppaalla sitten ainakin jotkut saa niin kuin paremman käsityksen siitä, että mistä sen pienveden voi siellä maastossa huomata. Ja se on sitten kuitenkin niin kuin tavallaan ensimmäinen askel siihen, että pienvesien suojelua voidaan parantaa. Toki monella rintamalla tätä tietenkin täytyy tehdä, mutta jos ajatellaan tämmöisestä niin kuin kansalaisviestinnän näkökulmasta, niin se tunnistaminen on se ensimmäinen. Ja sitten tosiaan korostetaan näitä pienvesien elintärkeitä monimuotoisuusarvoja ja tuodaan esille sitä lajinkirjoa, mitä usein pienvesissä tavataan ja niin kuin havahdutetaan siihen, miten tärkeää tämä on monimuotoisuuden kannalta myös meille. Ja tästä esimakua näistä materiaaleista niin saatiin jo viime kesänä meidän some-sisällöistä, jossa oli eri pienvesien esittelyjä ja näitä vinkkejä pienvesien suojeluun. Eli sieltä voi käydä kurkkaamassa meidän somesta myös. Ja sitten kirsikkana kakun päällä meillä on tämmöinen pienten puolella kortit tulossa, jossa tavallaan tämä monimuotoisuusteema tuodaan eri tavalla esiin. Eli ehkä semmoinen, tässä on nyt lähteiden eliöitä tässä kortissa. Ja tarkoitus on niin kuin esitellä lähteiden monimuotoisuutta ja ehkä sellaista ajatusta, että se monimuotoisuus on paljon sellaisia asioita, mitkä on ehkä meidän silmiltä usein piilossa, mutta silti ne on niin kuin huipputärkeitä meidän täällä, meidän elollemme tällä planeetalla ja herättelee tosiaan ajattelemaan niin kuin sitä pienvesien merkitystä myös niin kuin elinympäristöinä monelle pienelle ötökälle, josta emme ole ikinä kuulleet mitään välttämättä. Ja tavallaan moni niistä on myös uhanalainen, niin senkin puolesta motivoi sitten pitämään pienvesistä huolta. Ja nämä mainitsemani materiaalit, kortit sekä sitten tämä opas, joka on tulossa nyt tässä syksyn mittaa, niin näitä olisi tarkoitus. Meillä on se Partioaitan ympäristöbonusraha tosiaan tässä mukana, niin olisi tarkoitus saada partioaittoihin jakoon näitä niin kuin printtituotteita. Se ei ole vielä ihan lukkoon lyöty, mutta toivon mukaan niin se onnistuu. Ja varavaihtoehtoja myös kuulen mielelläni, että jos teillä tulee mieleen jotain muita kanavia, mutta joku tällainen suuri levikkinen kanava niin olisi tosi arvokas. Mutta tosiaan toivon mukaan se onnistuu niihin partioaittojen kautta nyt sitten. Jes, ei mulla oikeastaan muuta. Tässä Lähde Puro Laakanen kiittää ja millään kuulen kysymyksiä tai kommentteja ja myös jälkikäteen voi olla yhteydessä sitten vaikka sähköpostilla. Kiitos. Joo, oikein paljon kiitos Vilma. Oli kyllä tosi mielenkiintoinen puheenvuoro ja mielenkiintoisesti just toi esiin sitä, että kuinka hirmu tärkeää on se ihan, että tunnistetaan ensinnäkin niitä erilaisia pienvesiä ja että just sen, että ei välttämättä ihan helppoa, että kuinka tärkeää se on se tiedon jakaminen ja sitten päästään yhdessä myös sinne tekemään ja tosi hienoja materiaaleja olette saanut tehtyä tuossa hankkeen aikana. Toivottavasti sitten
niitä saadaan hyvin jakoa, että päästään sitten hyödyntämään niitä erilaisissa yhteyksissä ja erilaisilla käyttäjäryhmillä. Mä voisin nopeasti kysyä, että saitteko hyvin ihmisiä mukaan noihin teidän talkoisiin? Joo, niissä oli tavallaan kun ne kohteet oli vähän erilaisia kuin ehkä vaikka jossain Vantaan purotalkoissa, missä on niin kuin helppo saapua paikalle ja tavallaan niin kuin massoittain saada ihmisiä sinne, niin ne oli ehkä vähän siitä erityyppisempiä tai erilaisempia nämä kohteet, että siellä jouduttiin sitten niin kuin maastossa metsässä ihan kumisaappaat jalassa liikkumaan, niin se oli tavallaan rajattu se määrä ylipäänsä, mitä me sinne niin kuin toivottiin, mutta ihan hyvin saatiin kyllä se määrä, eli noin 15 per retki meitä oli siellä ja tosiaan niin kuin tosi kivasti eri niin kuin taustoista oli ihmisiä, et ei mitään siis tavallaan niin kuin massoissa paljon ihmisiä, mutta tavallaan siihen nähden, että mikä se tarkoitus oli, niin se oli kyllä, täytti meidän odotukset siihen. Hieno juttu. Ja sitten varmasti ehkä voi olla ihan niin kuin hyväkin tavallaan, että siinä on jo niin hyvä porukka, että pysyy jotenkin sitten tavallaan se hallinnassa ja sitten kuitenkin jokainen vie sitä viestiä aina eteenpäin sitten. Nimenomaan, joo. Se on hieno sitten. Hieno toimintatapa. Tulisiko Vilmalle kysymyksiä? Kysykää vaan sieltä. Voitte avata mikrofonia tai sitten tuolla chatissakin esittää kysymyksiä. Niin. Jossain vaiheessa tätä esitystä nousi yksi käsi ylös. Tulikohan siihen kysymykseen jo vastaus? Tai jos tämä käpälän nostaja miettii vielä, haluaako kysyä, niin mä voisin kysyä vielä siitä oppimispolusta. Että ymmärsinkö oikein, että se on ihan siis konkreettinen polku siellä Karkkilassa? Vai? Tässä hankkeessa niin tarkoitus on suunnitella se polku ja sitten etsiä siihen seuraavassa askeleessa sitten jokin rahoitus, jolla saamme sen sitten sinne itse paikan päälle. Mutta joo, että tarkoitus on nyt niin kuin tavallaan tuoreeltaan kerätä ne ideat sieltä ja niin kuin suunnitella se polku. Mutta ei ole vielä tietoa, että koska saadaan se sitten toivottavasti seuraavassa hankkeessa. Ne on niin lyhyitä aina nämä hankkeet, että täytyy aina miettiä jo askeleen pidemmälle. Joo, no toivottavasti löytyy sille sitten seuraava hanke. Kiva, kiitos vastauksia. Joo, se kuulosti kyllä tosi hienolta, että sitten pääsee siellä niin kuin luonnossa näkemään erilaisia vesistöjä, niin oikein hienolta. Mutta varmasti jos tulee sitten jälkikäteenkin vielä kysymyksiä Vilmalle, niin voitte sitten laittaa chattiinkin tai sitten olla yhteydessä. Minullekin voi laittaa sähköpostitse, niin kiitos oikein paljon Vilma. Ja meillä on sitten seuraavaksi saadaan kuulla Tiina Ahokas tulee Uudenmaan ELY-keskuksesta sitten kertomaan meille tästä vesistöjen kemiallisesta tilasta, niin ole hyvä Tiina. Joo, kiitos vaan. Tosiaan olen Uudenmaan ELY-keskuksesta ja teen vesienhoidon asiantuntijan töitä. Ja laitetaan täältä esitys. No niin, hienoa. Joo, eli tähän vesienhoidon asiantuntijan tehtäviin tai vesienhoidon suunnitteluun kuuluu tämä vesistöjen kemiallisen tilan arviointi. Ja kerron nyt siitä sitten vähän, se on meillä nyt parhaillaan ajankohtainen taas, mutta ihan uusimpia tuloksia ei ole vielä esittää, että paneudutaan nyt vähän tarkemmin, mitä on aiemmin tutkittu tästä vesistöjen kemiallisesta tilasta. Ja taustaksi tämmöistä tiedoksi, että siis vesistöjen ekologista ja kemiallista tilaa on arvioitu vuodesta 2008 lähtien ja se tehdään 6 vuoden välein Suomen ympäristökeskuksen ja ELY-keskusten yhteistyöllä. Ja tätä ennen
on niin kuin kiinnostus kohdistunut enemmän vesistöjen soveltuvuuteen, veden hankintaan ja kalavesiksi ja virkistyskäyttöön. Eli tehtiin tämmöinen käyttökelpoisuusluokitus. Ja sikäli niin kuin parannus on nyt sit siihen nähden se, että enemmän painotetaan tällä hetkellä nykyisin niin vesieliöstön ja niiden elinolosuhteiden hyvää tilaa ja verrataan niin kuin niiden niin kuin luonnon tilaan nyt sitten näitä meidän vesistöjen nykytilaa. Ja ekologisen tilan arvioinnissa tarkastellaan kaloja, pohjaeläimiä, kasviplanktonia, vesikasveja ja vedenlaatua. Ja tämä ekologisen tila-arviointi on meillä kanssa juuri parhaillaan tekeillä. Ja sitten tämä kemiallinen tila keskittyy sitten näihin vesiympäristölle haitallisten ja vaarallisten aineiden pitoisuuksiin. Ja tämä siis on tullut tuossa EU:n vesipuitedirektiivin ja vesi- ja merenhoitolain myötä sitten tämä käytäntö tosiaan tuosta 2000-luvun alkupuolelta käyttöön. Ja tämä uusi vesien tila-arvio sitten julkaistaan ensi vuoden puolella. Tarkoitus on saada tässä vuodenvaihteessa valmiiksi, mutta sitten tuloksia vielä vähän tarkistellaan ennen julkaisua. Ja tämä toki keskittyy nyt sitten enimmäkseen isompiin vesistöihin kuin pienvesiin. Että meillä on puroja kyllä tässä tarkastelussa mukana jonkin verran ja niistä vähän tuossa hetken päästä lisää sitten, mutta kerron tästä kemiallisen tilan arvioinnista sitten, mihin se perustuu. Niin siinä kootaan tieto vesiympäristölle haitallisten ja vaarallisten aineiden esiintymisestä vesistöissä, niin tämä ainelista on sellainen, missä on sekä Suomessa kansallisesti että koko EU-aluetta koskevia aineita ja aineryhmiä. Ja tässä sitten kunkin aineen osalta arvioidaan se kemiallinen tila ja yhdenkin aineen ympäristölaatunormin ylittyminen tarkoittaa, että vesistön kemiallinen tila on huono. Että se on sillä tavalla aika tiukka tarkastelu. Ja tuolla ympäristön laatunormilla tarkoitetaan sellaista vesiympäristölle haitallisten ja vaarallisten aineen pitoisuutta vedessä tai sedimentissä tai eliöstössä, jota ei saa ihmisen terveyden tai ympäristön suojelemiseksi ylittää. Ja tuossa toi lista nyt, minkä tyyppisiä aineita tässä arvioinnissa on mukana, niin siinä on nyt esimerkiksi tämä bromatut difenyylieetterit. Nämä on palonestoaineita, joita on ollut laajalti käytössä aiemmin. Niiden käyttö on kielletty nyt pääsääntöisesti koko maailmassa, mutta että niitä on pitkään kulkeutunut sitten laskeumankin mukana ja erilaisten tuotteiden mukana, niin niitä on laajalle levinnyt sitten ympäristöön. Ja sen takia nyt sitten kemiallinen tila on hyvä huonompi kaikissa EU-alueen vesistöissä, että se laatunormi on sen verran tiukka. Ja tässä nyt sitten muita aineita, mitkä osa voi olla tutumpia, niin kuin dioksiinit ja ftalaatit on näitä muovin pehmennysaineita ja sitten metalleista on lyijy, nikkeli, kadmium ja elohopea tässä arvioinnissa mukana ja orgaaniset tinayhdisteet, niitä on käytetty laivojen pohjamaaleissa aiemmin ja niitä löytyy sedimenteistä ja PAH-yhdisteitä ja sitten nämä PFAS-aineista on PFOS, mikä on ollut paljon julkisuudessa nyt viime vuosina, että sitä on nyt enemmän tutkittu, että kun sitä löytyy niin laajalti, niin sitä sitten myöskin tässä kemiallisen tila-arvioinnissa tarkastellaan. Torjunta-aineista voi sanoa kanssa, että niitä on sitten monia ollut käytössä maataloudessa ja enimmäkseen ja sitten osan käyttö on lopetettu ja osa on edelleen käytössä. No sitten mitä
mitä voi sanoa sitten ton näiden bromattujen difenyyli-eettereiden lisäksi, että mitkä on ongelmallisimpia aineita Suomessa ja sitten ihan Uudellamaalla, niin elohopea on sellainen, jota laajemmin löytyy niin kuin vesistöissä semmoisia laatunormin ylittäviä pitoisuuksia. Et Uudenmaan vesistöissä elohopean ympäristölaatunormi ylittyy 98 vesimuodostumassa, joka tuossa kartalla on punaisella. Ja sitten lähellä ylittymistä on lisäksi 37 järvessä, joissa tai sitten tuolla rannikkovesialueilla. Ne on keltaisella tuossa kartalla, eli ne on sitten tosiaan lähellä sitä ylittymisen rajaa. Ja elohopean määrä mitataan kaloista. Ja sitten tiedoksi myös se, että pitoisuusraja tässä kemiallisen tilan arvioinnissa on sitten tiukempi kuin elintarvikkeena käytetyillä kaloilla. Ja mittaustietoa ei ole elohopeastakaan joka vesistöstä mahdollista saada, että osa on arvioitu mallinnuksen avulla. Erityisesti nyt niin kuin turvemaan vesistöissä tätä arvioidaan olevan herkemmin sitten kaloissa toi ympäristölaatunormin ylittymisen verran. Ja elohopeakin on semmoinen, että sitä on kertynyt vesiin ja maaperään vuosikymmenten mittaa, että käyttöä ja päästöjä on rajoitettu kansainvälisiin sopimuksiin, mutta vesistöjen elpyminen kestää pitkään ja maaperästä sitä vielä sitten huuhtoutuu nykyäänkin vesistöihin, että se on semmoinen laajalta levinnyt aine, mutta vähitellen toivottavasti tilanne paranee, kun rajoituksia tullut. Sitten vielä muita aineita, mistä on laatunormien ylityksiä tässä vuoden 2020 kemiallisen tilan arviossa löytynyt, niin tässä on jos lähdetään tuolta lännestä päin, niin Orijärvi, Määrijärvi ja Seljä-Alanen, noita järviä tuolla Uudenmaan ja Varsinais-Suomen rajalla, niin siellä on kadmiumin laatunormin ylitys havaittu ja siihen on syynä vanha kaivosalue Salossa. Ja tähän vesienhoidon suunnitteluun kuuluu sitten myöskin toimenpiteiden suunnittelu, että mitä näille ongelmille voidaan tehdä, niin tässä nyt juurikin on meneillään tuo kunnostusmenetelmän selvittäminen, että miten sitten kadmiumin päästöä, joka siellä sitten kaivosalueelta edelleen voi kulkeutua tuonne noihin järviin, niin että sitä tutkitaan, mikä siellä parhaiten sitten siihen auttaisi. No sitten tuolla rannikkovesissä on TBT on ylittynyt, eli sedimentistä sitä löytyy ja sitä on nyt sitten käytännössä keinona, miten ennaltaehkäistään sitten sen ongelman laajenemista, niin että varotaan pölyttämästä sedimenttiä esimerkiksi ruoppauksissa. Ja jossahan nyt on toki paljon laivaväyliä ja asutusta rannoilla, missä sitä ruoppausta voi olla tarve tehdä, niin siitä sitten annetaan ohjeistusta, että miten voi varoa, ettei sedimenttipölyä. Ja PAH-yhdisteitä löytyy tuolta Vantaanjoen keskiosalta ja sitten Kruunuvuoren selältä ja sitten PFOS on ongelmana nyt useammallakin vesistöllä, niin Vantaanjoen alaosalla ja Tuusulanjärvellä ja Keravvanjoen alaosalla, Porvoonjoen alaosalla ja sitten tuolla rannikkovesissä niin Kruunuvuoren selällä ja Emäsalon rannikkovesimuodostumassa, niin niistä nyt sitten päästölähteiden selvittelyä on meneillään ja että ne tulee sen verran hajanaisilta alueilta, että sitä ei tarkalleen tiedetä mistä kaikkialta. Sitten tiedetään, että nyt on jostain vanhoilta paloharjoittelualueilta erityisesti tulee sitä PFOSia
ja jonkun verran sitten jäteveden puhdistamoiden kautta, mutta että noita hajanaisia päästölähteitä voi olla sitten enemmänkin. Suljettuja kaatopaikkoja esimerkiksi. No sitten pienvesistä sen verran, että kun nyt pienvedet on tässä tämän webinaarin aiheena, niin halusin tämän poimia tämän dian erikseen, niin yleisesti ottaen pienvesiin vaikuttaa eniten hulevedet, sitten suotautuminen pilaantuneilta maa-alueilta ja kaatopaikoilta ja valuma-alueen maanmuokkaus. Ja jos nyt ajattelee, että on esimerkiksi nyt kaupunkipurojakin toki Uudellamaalla paljon, niin onhan sitä niin kuin, hulevesien kautta tulevaa kuormitusta paljonkin. Ja on sellaisia ihan ympäristöluvitettujakin kohteita toki, mistä sitten voi hulevesistä päätyä puroihin haitallisia aineita, mutta että niitä nyt pyritään toki sitten hallitsemaan sitten sieltä luvituksen ja tarkkailun myötä. Ja tietoa lisää tarvitaan, että pienvesistä on puutteellisesti tietoa, että yleensä niin kuin tarpeen mukaan sitten tutkitaan esim. Kun on rakentamista tai teollisuushankkeita vireillä. Ja niin kuin sanoin, niin tuossa meidän ekologisen ja kemiallisen tilan arvioinnissa on puroja, mutta vain muutamia, koska kaikkien seurantaan ei ole resursseja. Että tuommoinen 73 puroa meillä on mukana tässä vesienhoidon suunnittelussa. Ja sitten mitä näitä laatunormien ylityksiä, eli niin kuin tuon bromattujen difenyylieetterien lisäksi huonoa kemiallista tilaa aiheuttaa sitten elohopean laatunormin ylittyminen noissa muutamissa puroissa, että Suojärvenoja Mäntsälässä ja Karkkilassa, Lounaoja, Kalvanoja, Myllynoja ja toinen Karkkilasta Vaskijoki ja sitten Lohjasta Saukonpääjoki, Jokisillanjoki, Vihtioja Vihdistä ja Niemenjoki myöskin ja Kauhalanjoki Kirkkonummelta ja Raseporissa Tuumas Völbecken, Kvansjöbecken. Ja nämä on nyt sitten tosiaan tämä vuoden 2020 arvio, että nythän uutta tietoa on saatu ainakin näistä PFAS-aineista, että kunhan päästään käsiksi uuteen aineistoon, niin nähdään sitten, että minkä verran noita uusia ylityksiä tulee vai tuleeko. Että mielenkiintoinen tilanne on tässä loppuvuoden aikana noita aineistoja käydä läpi. No sitten tämä tärkeä osa vesienhoitotyötä tietenkin on nämä toimenpiteet ja mitä sitten voidaan näille ongelmille tehdä. Ja kemiallisen tilan parantamiseksi on sitten tärkeimpänä tämä haitallisten ja vaarallisten aineiden käytön vähentäminen. Että monien aineiden käyttö toki on jo lopetettukin, ja pitoisuudet vesistöissä pienenee, mutta hitaasti. Että aineita vapautuu edelleen maaperästä ja vanhoista materiaaleista, mitä on sitten kuitenkin käytössä. Että esimerkiksi rakennusmateriaaleissa on noita paloestoaineita ja muitakin noita haitallisia aineita, niin ympäristöön sitten niitä päätyy. Sitten tarvitaan edelleen selvityksiä, missä haitallisia aineita esiintyy ja mistä niitä päätyy vesistöihin ja missä niitä olisi tehokkainta poistaa. Että esimerkiksi pilaantuneiden maa-alueiden kunnostuksia voidaan jonkin verran tehdä ja sitten yksi tärkeä on haitallisten ja vaarallisten aineiden viemäriin pääsy estäminen, että se olisi tehokkaampaa, kun saataisiin jo siellä teollisuudessa ja sairaaloissa ja suljetuilla kaatopaikoilla ennen viemäriin johtamista niin niitä aineita poistettua. Sitten jäteveden puhdistamoiden prosessien kehittämistä toki tehdään sitten ajoittain, että nyt on yhdyskuntajätevesidirektiiviä ihan EU-tasolla taas uudistettu tuossa vuodenvaihteessa, että tulee sitten uusia seurantavelvoitteita ja menetelmien kehitystä sitten
haitallisten aineiden poistamiseen. Ja hulevesien käsittely, sen mahdollisuuksien selvittämistä ja tarpeen tehdä edelleen, että kun hulevedet päätyy enimmäkseen suoraan vesistöihin, niin niiden tulisi olla sitten mahdollisimman puhtaita. No, hanketoiminta on semmoinen tärkeä keino kyllä sitten näitä uusia menetelmiä saada eteenpäin. Ja ympäristöministeriöllä on AHTI-ohjelma, jonka kautta toteutetaan kaupunkivesien hallinnan ja haitallisten aineiden vähentämisen hankkeita. Tämä on yksi esimerkki, että toki tutkimushankkeita on paljon muitakin ja rahoituskanavia, mutta tämä on yksi niin kuin tosi keskeinen nyt tällä hetkellä, joka on useamman vuoden pyörinyt. Eli hulevesien haitallisten aineiden tutkimusta ja vähentämismenetelmien kehittämistä esimerkiksi on tehty sitten noilla hankkeilla ja PFAS-aineiden päästölähteiden ja vähentämismenetelmien tutkimuksia, kuntien hulevesien hallinnan toimintamallien kehittämistä. Et paljon on kyse ihan siitä vaan, että saadaan niin kuin järkevämmin toteutettua ihan niin kuin hulevesien hallintaa ylipäätään ja kaupunkisuunnittelussa sitten se mahdollisimman aikaisessa vaiheessa huomioitua. Sitten on erilaisia viestintähankkeita käynnissä ja esimerkiksi nyt sitten tämä HSY:n hanke on sellainen, että viestintä, mistä Päivi tulee kertomaan, niin viestintä on tosi tärkeä. Ja ympäristökasvatus ylipäänsä niin olennainen keino vesien tilan parantamiseen, että kansalaisten tietoisuus vesien tilasta on tärkeää, kun jokainen voi osaltaan vaikuttaa vesistöjen kemikaalikuorman vähentämiseen myös arjen valinnoilla. Ja ihan ylipäätänsä se, että nämä asiat on esillä mediassa ja keskusteluissa, niin vie sitten kyllä asioita eteenpäin, että tulee sitten sellaisia politiikkasuosituksia ja sitten viedään niin kuin laajemmin sitten lainsäädäntöön ja sitä tulee sitten semmoisia uusia velvoitteita, että tehdään kaikkialla sitten samalla tavalla, että muuten on vaikea saada kyllä eteenpäin semmoisia isompia parannuksia, jos ei niihin niin kuin esimerkiksi rahoitusta tule. Lainsäädäntö on usein taustalla tärkeää, että saadaan rahoitusta ohjattua sitten vesistöjen tilan parantamiseen. Ja vesi- ja merenhoidon toimenpideohjelmat, mitkä on nyt voimassa vuosille 2022 ja 2027 loppuun saakka, niin siellä on sitten toimenpiteitä myös niin kuin esitetty, että just nämä, mitä tässä mainitsinkin, näitä selvityksiä nyt varsinkin, ja niitä on hyvin käynnissä, niin niitä on tuolla mainittu näissä toimenpideohjelmissa. Ja noikin päivitetään nyt sitten toki jo taas ihan lähiaikoina aletaan työstämään, kun saadaan nämä vesien tilaluokittelut ja nämä tila-arviot valmiiksi. No yhteenvetona sitten tämä, että kemiallisen tila-arviointiin kuuluvien aineiden pitoisuudet on pääasiassa pieniä. Että se nyt on niin kuin ihan hyvä uutinen, mutta että muutama hankala aine on, jotka aiheuttaa sitten laajalti vesistöjen huonon kemiallisen tilan. Ja sitten se on niin kuin syytä noteerata, että eihän meillä ole tietoa kaikista kymmenistä tuhansista kemikaaleista ja lääkeaineista, mitä ei tutkita ja joille ei ole pitoisuusrajoja. Että toki siis tutkitaankin ja on osa harmittomia, mutta sitten nämä yhteisvaikutukset on sellainen, mistä puhutaan kyllä paljon, että niitä pitäisi enemmän selvittää. Mutta haluan myös todeta se, että kun tutkimustieto karttuu, niin voidaan puuttua ongelmiin. Ja sitten just tämä, että kun tulee tätä uutta lainsäädäntöä ja direktiivejä, niin nyt tämä uusi yhdyskuntajätevesidirektiivi on sellainen, että lääkeaineiden pitoisuuksien seurantaa lisätään ja poistamista jätevesistä tehostetaan. Että tässä lähivuosina sitten tulee ne käytännöt käyttöön. Ja tällainen esitys minulla. Kiitos mielenkiinnosta ja
koitan vastailla kysymyksiin, että voi varmasti niin kuin sitten lähettää jälkikäteenkin ja laittaa ehkä jälkiviestin kautta sitten vastauksia, jos ei nyt pysty kaikkiin vastaamaan. Joo, oikein paljon kiitos Tiina. Oli tosi mielenkiintoinen ja taas niin kattava esitys, että just, että se, että on niin hirveän tärkeää ensinnäkin saada sitä tietoa, että missä tarvitaan niitä vesien tilaa parantavia toimia ja sitten tietenkin se tiedon jakaminen sitten kaikille ihmisille, että mitkä on niitä niin kuin kanavia ja sitten myös varmasti just eri niin kuin organisaatioiden välinen yhteistyö ja kaikki se koko se kokonaisuus, että tosi mielenkiintoinen. Kiitos paljon. Olisiko nyt tässä vaiheessa, niin olisiko Tiinalle kysymyksiä tai kommentteja? Meillä on tässä hyvin muutama minuutti aikaa. Joo, ole hyvä sieltä, Päivi. Huomasin tuossa yhteenvedossa, että puhuit siitä, että muutama tämmöinen haitallinen aine on sellainen, joka laajasti vaikuttaa vesistöissä niin, että vesistöjen tila on huono, niin voitko yhtään valottaa, että mitä aineita nämä on? Joo, no se oli ne palonestoaineet, ne bromatut difenyylietterit, mitä on niin kuin ollut silleen maailmanlaajuisesti käytössä, että se on se ympäristölaatunormi on niin tiukka, sitä on jonkun verran kritisoitukin, että onko se nyt niin kuin, kuinka informatiivinen, että sitten on kaikki huonossa tilassa ja sitä nyt ehkä, no toki se on sitten arvioitu, että se on niin kuin eliöstölle haitallinen pitoisuus, mutta saa nähdä nyt tulevina vuosina, että tutkitaanko sitäkin lisää, että mikä sen haitallisuus sitten tosiaan on. Ja sitten oli toi elohopea ja noi PFAS-aineet, ne nyt on niin kuin sellaisia merkittävimpiä, mitä löytyy nyt sitten aika lailla kaikkialta. No elohopea ei ollut ihan niin yleinen, mutta ne PFAS-aineet. Mutta siis toki se, että ei ne pitoisuudet kaikkialla ole sitten ton ympäristölaatunormin ylityksiä, että ei ole sit ihan niin paha tilanne. Eikä noi siis ylityksetkään ole mitään ihan mahdottoman suuria, mitä noissa on. Että nyt niin kuin Suomen vesissä havaittu. Joo, kiitoksia. Tulisiko vielä muita kysymyksiä Tiinalle? Jos ei tässä vaiheessa tule, niin kiitos paljon vielä Tiina ja jatketaan sitten vielä tästä nyt sitten hyvin jatkuu tämä teema, niin meidän päivän viimeiseen puheenvuoroon, eli nyt meillä on sitten Päivi Vaisto tuolta Helsingin seudun ympäristöpalveluista puheenvuorolla haitalliset aineet ja arjen valintojen vaikutus Itämeren tilaan, niin ole hyvä Päivi. Joo, kiitos. Eli olen tosissaan Päivi Vaisto ja toimin HSY:ssä ympäristöasiantuntijana. Ja HSY:hän on Helsingin seudun ympäristöpalvelut, joka tarjoaa täällä pääkaupunkiseudun alueella jäte- ja vesihuollon palveluita. Ja sen lisäksi meiltä saa myös tämmöistä seutu- ja ympäristötietoa. Ja mehän annetaan tämmöistä maksutonta ympäristökasvatusta päiväkoteihin ja oppilaitoksiin. Ja sen lisäksi neuvotaan asiakkaita, eli meillä on tämmöisiä viestintäkampanjoita. Ja haitalliset aineet, arjen valintojen vaikutus Itämeren tilaan on yksi tämmöinen meidän viestintäkampanja. Ja tämä todella sai rahoitusta ympäristöministeriön AHTI-ohjelmasta. Ja tämän projektin tavoitteet ja tulokset, niin meidän tavoitteena todella oli lisätä tätä pääkaupunkiseudun asukkaiden ja erityisesti nuorten tietoisuutta arjen haitallisista aineista ja motivoida asukkaita toimimaan niin, että heidän kodeista ei päätyisi haitallisia aineita viemäriin ja Itämereen.
tai sanotaan niin, että haitallisten aineiden määrä vähenisi. Ja koska meillä oli nämä nuoret kohderyhmänä, niin me päädyimme sitten tuottamaan tämmöisiä videoita, joissa kerrottiin, että miten jokainen voi omilla näillä arjen valinnoilla helposti vähentää sitä omaa kemikaalikuormaa. Tämän vuoden niin kuin tammi-huhtikuussa niin julkaisimme yhteensä 13 animaatio- ja vaikuttajavideota. Ja näillä vaikuttajavideoilla oli somessa yli 1 miljoona katselua. Tai suurin osa näistä katseluista tuli näistä vaikuttajavideoista. Sitten nämä animaatiovideot on näkynyt muun muassa pääkaupunkiseudun korkeakoulujen infonäytöillä. Ja siellä niin on arvioitu, että 24 000 ihmistä näki ne. Tosissaan niin järjestettiin sitten vielä tämmöinen Hytyllä on asiaa -tempaus, ja se oli tuolla Oodin edustalla Helsingin keskustassa. Ja tässä tempauksessa näyttävin tämmöinen taideteos oli yli 40 vessanpönttöä, mitkä veimme sinne Oodin edustalle. Ja näihin vessanpönttöihin oli kiinnitetty sitten vinkkejä, että miten ihmiset voi vähentää haitallisia aineita siellä omassa arjessaan. Ja meillä oli täällä jaossa myös sitten tämmöisiä ympäristöystävällisiä pesu- ja puhdistusaineita, jolloin sitten ihmiset saivat niitä viedä kotiinsa ja jatkaa sitten tämmöistä ympäristöystävällistä arkea siellä omassa kotonaan. Ja me tavoitettiin siellä 1400 ihmistä, ja sen lisäksi sitten tätä taideteosta katsoi myös moni ihminen, joka ei tullut juttelemaan meidän kanssa, mutta he kyllä sitten luki näitä vinkkejä, että miten niitä haitallisia aineita voi vähentää. Ja me saatiin aika hyvin mediaa kiinnostumaan tästä meidän tempauksesta, eli yhteensä sitten tämä medioiden potentiaalinen tavoittavuus oli yli 3 miljoonaa. Ja tuolla meidän tempauksessa oli palautekysely, johon vastasi noin 75 henkilöä. Ja suurimmassa osassa vastauksista sitten arviointiin, että tämän tempauksen myötä he kiinnitti enemmän huomiota omaan käyttäytymiseen ja aikovat niin kuin jatkossakin tehdä niin. Ja kemikaalithan on todella osa meidän arkea. Ne voi olla niin kuin hyödyllisiä tai sitten ne voi olla haitallisia, vähän riippuen siitä, että miten me käytetään niitä. Ja kemikaaleja ja muita aineita, jotka aiheuttaa riskin ihmisen tai ympäristön hyvinvoinnille, niin niitähän kutsutaan näiksi haitallisiksi aineiksi. Ja ne vaikuttaa myös meihin ihon kautta, hengitysilman kautta tai ravinnon kautta. Ja sitten ne voi niin kuin kulkeutua tuonne ympäristöön myös. Ja se on aika haasteellista huomata, että monista ihan meidän niin kuin arkisista tuotteista ja tavaroista, mitä me käytetään kotona, kuten kosmetiikasta, pesu- ja puhdistusaineista sekä meidän vaatteista, löytyy näitä haitallisia aineita. Ja koska me itse ostetaan sitten nämä tuotteet ja tavarat, mitä me käytetään, niin me oikeasti voidaan itse vaikuttaa tähän kemikaalikuormaan vähentävästi. Ja uskomatonta kyllä, niin kotien jätevedet on merkittävä lähde näille haitallisille aineille, jos ajatellaan niin kuin sitä kuormaa, mikä tulee jäteveden puhdistamolle. Eli näitä haitallisia aineita päätyy viemäriin niin kuin siivouksen yhteydessä, pyykinpesun yhteydessä ja ihan oman hygienian hoidon yhteydessä. Ja kun käymme vessassa, niin meidän elimistön läpi kulkee esimerkiksi niin kuin lääkeaineet, jotka sitten päätyy osa sinne viemäriin. Ja osa ihmisistä sitten niin kuin
käyttäytyy vähän vastuuttomasti, eli voivat hävittää sit vaarallisia jätteitä vetämällä ne pöntöstä alas. Eli esimerkiksi tämmöisiä niin kuin tähteeksi jääneitä liuottimia tai maaleja, niin ne pitäisi kyllä niin kuin toimittaa sit vaarallisen jätteen keräyspisteeseen. Ja kun kotitaloudet toimittaa niitä omia vaarallisia jätteitä tuonne keräyspisteeseen, niin sehän on maksutonta. Ja vanhat ja tähteeksi jääneet lääkkeet hän tulee toimittaa sitten niin kuin apteekkiin. Ja valitettavasti on niin, että jäteveden puhdistamot eivät pysty poistamaan kaikkia haitallisia aineita jätevesistä. Eli nämä jäteveden puhdistamot on kehitetty poistamaan jätevedestä ravinteita ja orgaanista ainesta. Tosin ne kyllä poistavat myös haitallisia aineita. Eli osa haitallisista aineista poistuu tämän puhdistusprosessin myötä ja osa sitoutuu lietteeseen. Mutta valitettavasti osa jatkaa matkaansa sitten sinne Itämereen jäteveden puhdistamisen jälkeen. Ja tämän takia halusimme nostaa tässä viestintäkampanjassa jokaisen vastuuta siitä omasta toiminnasta ja lisätä tietoa siitä, että mitä itse voi tehdä. Nämä haitalliset aineet todella pilaa ympäristöä. Me kuultiin äsken tuossa toi Tiinan esitys, eli nämä haitalliset aineet voi olla niin kuin akuutisti myrkyllisiä eliöille. Tai sitten ne voi niin kuin häiritä eliöiden elintoimintoja tai kehitystä. Tai sitten niin kuin hormonitoimintaa. Tai vaikuttaa sitten jopa lisääntymiseen. Ja hankalaahan tästä tekee se, että nämä vaikutukset voi näkyä vasta pitkän ajan kuluttua. Tai sitten eri aineilla voi olla näitä yhteisvaikutuksia. Ja haittavaikutukset saatetaan havaita vasta sitten, kun tämä aine on tullut markkinoille ja sitä on käytetty jonkun aikaa, jolloin tärkeää on sitten kemikaalien käytössä esimerkiksi niin tämmöinen varovaisuusperiaate, että pyritään niin kuin miettimään, että missä se on niin kuin tarpeellista ja missä ei. Me tuotettiin tämmöisiä niin kuin vaikuttajayhteistyössä tämmöisiä vaikuttajavideoita ja sitten animaatiovideoita. Ja meidän tavoitteena oli tuottaa tämmöisiä pitkäikäisiä videoita, missä tätä problematiikkaa olisi avattu ja se tuotaisiin niin kuin ymmärrettävässä muodossa ja vaikuttavassa muodossa lähelle ihmistä. Ja pystyttäisiin sitten käyttämään näitä videoita pitkän aikaa ja vaikuttamaan ihmisten käyttäytymiseen. Eli yhteensä me tuotettiin 13 videota. Näitä vaikuttajavideoita on 9 ja sitten näitä animaatioita on yhteensä 4. Näistähän on niin kuin sit aiheina nämä arjen haitalliset aineet yleisesti, kosmetiikka ja sitten siivous ja kodin vaaralliset jätteet. Ja nämä on tosissaan löytyy sitten tuolta HSY:n YouTube-kanavalta ja toivomme, että näitä käytetään vaikka osana niin kuin ympäristökasvatusta tai opettajat voi käyttää näitä tuntien lisämausteena, kun he kertoo niin kuin näistä teemoista. Ja suurin osa tästä meidän videobudjetista käytettiin tähän niin kuin vaikuttajayhteistyöhön. Et näitä tuotettiin enemmän kuin animaatioita. Ja vaikka nämä yksittäiset videot oli kalliimpia tuottaa kuin animaatiot, niin ne sai niin paljon katselukertoja, että se
yhden katselukerran keskimääräinen hinta oli moninkertaisesti matalampi kuin näissä animaatioissa. Ja sitten huomasimme todella, että nämä videot ja some on tehokas keino tavoittaa nuoria. Ja onneksi meillä oli sitten näitä erilaisia sisältöjä. Että oli tätä tarjolla vaikuttajavideota, jolla saatiin niitä näyttökertoja ja tavoiteltiin sitä haluttua yleisöä ja tuotettiin mielenkiintoisia videoita. Ja animaatioilla taas sitten saatiin niin kuin sellaista sisältöä, mitä asioita me itse haluttiin korostaa ja mitä voidaan niin kuin hyödyntää sit pitkäaikaisesti ja tarjota niin kuin laajasti. Ja sitten ihan niin kuin yhteenvetona vähän, että miten tätä arjen kemikaalikuormaa voisi niin kuin vähentää. Eli tämä tehokkain keinohan on vähentää sitä kemikaalikuormaa niin, että harkitsee, mitä ostaa. Ja se myös, että jos tarjolla on ympäristömerkitty tuote, mikä on siis ympäristöystävällisempi vaihtoehto, niin mieluummin ostaa sellaisen. Ja jos katsoo niitä tuoteluetteloja tai ainesosaluetteloja, niin hajusteet ja pitkä luettelo näistä ainesosista niin lisää myös sitä kemikaalikuormaa. Ja kannattaa suosia Suomessa ja EU:ssa valmistettuja tuotteita, koska meillä on aika tiukka tämä lainsäädäntö ja se rajoittaa haitallisten aineiden käyttöä. Et jos tilaa esimerkiksi vaatteita EU:n ulkopuolelta, niin niissä voi olla käytetty jopa semmoisia kemikaaleja, mitkä EU:ssa on kielletty. Sitten näissä siivous- ja pesuaineissa, niin kuin pyykinpesuaineissa, niin kannattaa noudattaa näitä annosteluohjeita ja käyttöohjeita. HSY:n alueella on niin kuin pehmeä vesi, että sen takia esimerkiksi pyykinpesuaineessa niin se pienin annostelu on riittävä. Tietenkin kannattaa kiinnittää huomiota myös materiaalivalintoihin, että tekstiileissä kannattaa suosia luonnonkuituja muovipohjaisten kuitujen asemasta. Ja keittiössä kannattaa käyttää esimerkiksi niin kuin lasisia, teräksisiä, puisia ruoan laittovälineitä. Ja tietenkin niin kuin nuo vaaralliset jätteet kannattaa toimittaa sitten niin kuin asianmukaiseen keräykseen. Ja epäilen, että nyt teitä varmaan jo kiinnostaakin sitten, että minkälaisia arjen vinkkejä näistä haitallisista aineista annettiin ihmisille näissä videoissa. Eli katsotaan nyt tässä projektissa tuotettuja videoita. Jos sulta löytyy näitä himasta, niin ensinnäkin muovit, joita jokaisen kodista löytyy liikaa. Käytöstä riippumatta kaikkea muovia yhdistää se, että se ei ikinä katoa mihinkään, vaan hajoaa ajan kuluessa mikromuoveiksi, jotka päätyy luontoon. Näiden lisäksi voi löytyä myös muita haitallisia aineita, esimerkiksi hormonihäiriköitä, jotka siirtyy muovista kuumentamisen tai kulumien kautta sun elimistöön. Mutta tähän on helppoa vaikuttaa. Älä osta sitä muovia. Osta sen sijaan vaikka lasista, puusta tai ruostumattomasta teräksestä valmistettuja asioita ja ruoanlaittovälineitä. Leluista kande etsiä tällainen CE-merkintä, joka tarkoittaa sitä, että tuote täyttää EU:n turvallisuus-, terveys- ja ympäristövaatimukset. Sitten nämä teflonilla päällystetyt vehkeet, jotka näyttää tältä. Ei helvetti! Teflonin valmistukseen käytetään yhdisteitä, jotka kerääntyy maaperään, vesiin ja eläimiin, eikä hajoa ikinä. Mutta ne voi kerääntyä myös sun kehoon, erityisesti maksaan ja vereen, jossa niiden epäillään aiheuttavan esimerkiksi syöpää, hormonihäiriöitä ja hedelmättömyyttä. Teflonin tilalle kande ottaa esimerkiksi valurautaa tai keraamista paistopintaa, helpompaa kuin maksan vaihtaminen. Ja viimeisenä vaatteet, joista löytyy kemikaaleja ihan niin kuin laidasta laitaan. Luontoon ja vesistöihin niistä päätyy mikromuoveja sekä niitä ikuisia FAS-yhdisteitä, joita käytetään esimerkiksi vettä hylkivissä kledjuissa. Lisäksi näistä voi löytyä myös nonyyli-fenoli-etoksilaatteja, jotka on hajotessaan vesieliöille erittäin myrkyllisiä. Tätä sisältävien
tekstiilien myynti on EU:ssa kielletty, mutta tämä kielto ei kosketa esimerkiksi ulkomaisia verkkokauppoja. Vaatteiden suhteen suosi siis eurooppalaista ja osta ensisijaisesti luonnonkuiduista valmistettua tai kierrätettyä. Äläkä nyt siis heitä roskiin hyviä teflonpannoja ja muovipurkkeja, vaan käytä ne ensin loppuun, kierrätä asianmukaisesti ja sit haet kaupasta ympäristölle parempaa tilalle, jos on tarvetta. Kosmetiikka voi sisältää monenlaisia haitallisia aineita. Kaikkia haitallisia aineita ei saada poistettua jäteveden puhdistamoilla, vaan osa niistä voi päätyä vesistöihin. Kemikaalit voivat vahingoittaa luontoa ja terveyttä, eikä niiden yhteisvaikutuksia täysin tunneta. Vähennä kosmetiikkaa ja valitse ympäristömerkittyjä tuotteita. Lyhyempi ainesosaluettelo ja hajusteettomat tuotteet ovat parempia vaihtoehtoja. Pienillä teoilla suojelemme vesistöjä. Tehdään yhdessä maailman kestävin kaupunkiseutu. Monet arjen tuotteet ja tavarat sisältävät haitallisia aineita. Kodit ovat merkittävä haitallisten aineiden lähde. Asukkaan päivittäiset valinnat vaikuttavat haitallisten aineiden määrään ja laatuun. Haitallisia aineita päätyy viemäriin keittiössä, siivotessa, peseytyessä ja vessassa käydessä. Kaikkia haitallisia aineita ei saada poistettua jäteveden puhdistamoilla, vaan osa niistä voi päätyä vesistöihin. Kemikaalit voivat rikastua ravintoketjussa ja päätyä jopa meidän lautasillemme. Kemikaalien aiheuttamat haitat näkyvät joskus vasta pitkän ajan kuluttua. Niin kutsutut ikuisuuskemikaalit hajoavat hyvin hitaasti ja kuormittavat luontoa pitkään. Tehokkain keino vähentää kemikaalikuormaa on vähentää kemikaalien kulutusta ja ostaa vähemmän. Mieti ennen ostamista, mitä todella tarvitset, ja valitse ympäristömerkittyjä vaihtoehtoja. Suosi Suomessa ja EU:ssa tuotettuja tuotteita. Meillä lainsäädäntö asettaa tiukempia rajoituksia kemikaalien käytölle. Suosi tekstiileissä luonnonkuituja. Noudata käyttö- ja hoito-ohjeita. Älä heitä vaarallisia jätteitä sekajätteeseen tai kaada viemäriin. Katso lähin vaarallisen jätteen keräyspisteesi osoitteessa kierrätys.info. Pienillä teoilla suojelemme vesistöjä. Tehdään yhdessä maailman kestävin kaupunkiseutu. Tässä varmaan oli hyvä verrata just tuommoista vaikuttajavideota ja sitten animaatiovideota. Ja huomata vähän, että miten eri fiilis siitä tuli ja miten se varmaan sitten vaikuttaa nuoriin. Tosi hyvin tuommoinen niin kuin vaikuttajavideo. Ja me ollaan tosissaan tehty tämmöinen esite, vähennä kemikaalikuormaa, ja sitten, joka on tilattavissa. Sitten videoiden soittolistalta löytyy nämä kaikki videot. Ja tämä viimeinen video, jonka näitte, niin siitä on myös ruotsin ja englanninkielinen versio. Ja meidän nettisivuilta löytyy tosi paljon lisätietoa noista haitallisista aineista. Kiitos mielenkiinnosta. Joo, kiitos oikein paljon Päivi oikein tosi hienosta puheenvuorosta, että tästä oli hieno nähdä noita niin kuin, muun muassa näitä niin kuin eri videoita, että varmasti on tosi erilainen vaikutus sitten tuolla ja se tavoitettavuus, että onko sitten onko animoituja videoita tai sitten just tällaista niin kuin vaikuttajaviestintää ja näin, että, niin kuin, että miten tavoittaa sitten just nuoria sitten vähän eri tavalla, että oli mielenkiintoista nähdä nyt niin kuin molemmista vähän makupaloja, niin tosi hienoja kyllä materiaaleja. Ja täytyy nyt kaikkien meidän itse kunkin jakaa sitten paljon sitten näitä videoita ja muita materiaaleja sitten omissa kanavissa, niin saadaan niille sitten vielä lisää näkyvyyttä. Mutta tulisiko Päiville nyt kysymyksiä? Meillä on tässä vielä hyvin aikaa. Jos tulee jotakin, niin kysykää vaan sieltä.
tai muita kommentteja? Joo, ole hyvä Mira. No moikka. Kiitokset hei hyvästä esityksestä ja mulle ehkä tuli mieleen tuossa Riitan aikaisempaa kysymystä vähän tai kommenttia mukaillen, että kun näissäkin videoissa vähän väkisinkin joudutaan käyttämään aika sellaisia hankalia sanoja, niin oletteko te miettineet myös semmoista, että onko näissä niinku videoissa tarvetta semmoiselle niinku selkokielisyydelle tai harkinneet niinku sellaisia, että ruotsinkielestä oli tulossa, mutta oletteko miten ajatelleet sitä muuten, tai onko sit niissä muissa materiaaleissa huomioitu miten? Meidän sanotaan tämmöisissä ehkä niin kuin normimateriaaleissa, jossain tämmöisiä, niin tässä lajitteluohjeissa ja muissa, niin ollaan huomioitu tämmöinen niin kuin selkokielisyys ja käytetään paljon kuvia. Ja sitten meidän tämmöisiä jotain lajittelu esimerkiksi niin kuin kursseja pidetään myös Suomeen muuttaville ihmisille, jolloin ne pidetään niin kuin selkokielellä ja siellä on niin kuin paljon havainnollistavaa materiaalia mukana. Mutta tähän niin kuin viestintäkampanjaan liittyen niin meillä ei ole niin kuin tämmöistä selkokielistä materiaalia. Joo, kiitoksia. Varmasti niin kohderyhmälähtöisesti, että kaikille ei tuutatakaan sitä samaa asiaa. Ja tosiaan meillä mahdollisesti roskaantumisen hillinnän toimenpideohjelmassa olisi tulossa myös tällaisia niin kuin videoita roskien luontovaikutuksista, niin ihan tätä silmällä pitäen kans kysyy, mutta kiitos esityksestä kiitos. ja vastauksesta. Joo, kiitos. Kiitos Mira kysymyksestä. Tulisiko vielä muita kysymyksiä tai kommentteja? Joo. Jos ei nyt tässä tule, niin paljon kiitos vielä Päiville esityksestä. Ollaan tosiaan tänään kuultu nyt sitten paljon mielenkiintoisia puheenvuoroja tästä pienvesien suojelusta ja sitten myös on noussut esiin tämä tiedon jakamisen tärkeys tässä kaikessa koko kokonaisuudessa ja sitten myös oli kiva kuulla paljon näitä erilaisia käytännön esimerkkejä, että miten ne on avannut sitten myös erilaisia näkökulmia ja sitten jotenkin tämä niin kuin yhdessä tekemisen ja yhteistyön merkitys tässä tiedon jalkauttamisessa jotenkin, että jokainen niin kuin ymmärtää niiden omien tekojen merkityksen tässä vesien suojelussa. Kiitos paljon kaikille teille puhujille, että olette päässeet tänään tänne meidän webinaariin. Ja myös kaikille teille osallistujille kiitos osallistumisesta ja aktiivisesta, kivoista, hyvistä kysymyksistä. Ja myös oikein lämmin kiitos sitten myös meidän Välkkeen seminaaritiimiläisille teidän hienosta työpanoksesta, että ollaan saatu tämäkin Välkkeen tilaisuus sitten järjestettyä, että meillä on tosiaan ollut sillä perinteenä, että aina sitten joka vuosi meillä on joko seminaari tai webinaari, että ollaan pyritty tällä meidän Välke-ryhmällä järjestämään sitten. Ja ensi vuonna sitten taas uudesta teemasta sitten on tulossa tapahtuma ja siitä kuullaan sitten myöhemmin. Niin oikein lämmin kiitos teille kaikille ja liittykää ihmeessä Välke-verkostoon, jos ette vielä siellä ole mukana. Niin paljon kiitoksia kaikille ja aurinkoista päivänjatkoa.